Tommi Huulla, nuori 8-katajan sentteriosastolta. Nyt on viikonloppu väliä KTP-matsin jälkeen. Keskiviikkona pelataan Gulsia vastaan, mistä tulee Helsingistä. Minkälaista fiilikset sulla on? No odottavaiset, että Helsinki on hyvä joukkue ja hyvin niin kuin organisoitu joukkue. Niin, ja hyviä pelaajia, että maajoukkueen pelaajat, Kotti ja Kanervo, niin heissä riittää pideltävää, että ovat pelanneet tosi hyvää kautta. Ja muutenkin he on joukkueena niin kuin, sarjataulukossakin mukavasti saavutettavissa. Ja meille ehdottomasti tärkeä peli ja tärkeät pisteet jaossa molemmille joukkueille. Että on niin kuin, hyvä panoksinen matsitiedossa. No ainakin mun silmiin tämänvuotinen korisliiga, varsinkin tuo sarjataulukon osalta, on ollut erittäin tasainen. Mikä sä luulet olevan niin kuin se avaintekijä siinä, että miksi yhtäkkiä niin kuin sieltä 2-9 on aika lailla niin kuin siinä 8 pinnan sisällä? Mikä sä luulet olevan niin kuin syy tälle, että yhtäkkiä onkin tällaista, että joutuu katsomaan oikeasti, että jokainen peli merkkaa ihan eri tavalla tälle niin kuin numeraalistikin kuin verrattuna viime kausiin ehkä? No, kyllä on viime kausinakin ollut aika niin kuin aika tavallaan tasaisia ne puntit, että voisi varmaan sanoa sellainen niin kuin yleinen tavallaan kehittyminen, että niin kuin, tavallaan seurojen tasollakin niin kuin jokainen seura on parantanut sitä niin kuin valmennustasoa ja pelaajistoa, että niin kuin se tavallaan asioiden tekeminen oikein, niin se on niin kuin laajempi alasta, että niin kuin se on niin kuin tasottunut se sarja ja niin kuin, että se on ehkä tämä mun niin kuin arvaus tästä asiasta, mutta mitään suoraa vastausta osaa antaa tähän. No niin. No minkälaisella avaintekijällä lähdetään ottamaan sit se voitto noista lokeista keskiviikkona? No kyllä se olisi ehdottomasti niin kuin se, varsinkin kun meillä on uudistunut tämä joukkue tässä vähän, niin se oman tekemisen kautta, että se pitäisi saada kuntoon. Ja Seagulls on niin kuin siinä mielessä hyvä joukkue, että he on pelannut tosi hyvällä itseluottamuksella ja jos vähän annat siimaa, niin he kyllä osaa rokottaa siitä, että niin kuin, ja varmasti myös vaikka tehtäisiin niin kuin asiat oikeinkin, niin on sen verran kova joukkue kyseessä, että niin kuin pystytään niin kuin ottaa ratkaisuja ja saamaan niitä sisään, vaikka kuinka hyvin oltaisiin siellä puolustamassa, että se on niin kuin tämmöinen niin kuin hyvä niin kuin semmoinen haaste, että pitää olla kokonaisuudessaan paketti kasassa, että selkäranka ei saa katketa. No niin, eli siimat kireillä ja oikeiden asioiden tekemisen kautta lähdetään sitten keskiviikkona liikkeelle. Mitä sä haluaisit sanoa sitten katajan faneille, että keskiviikkona saataisiin mökki täyteen ja tunnelma kattoo? No katajan faneille sellaiset terveiset, että kiitos kun olette olleet mukana ja mukava nähdä teiltä se energia ja kaivataan sitä ehdottomasti tällä hetkellä, että saadaan tästä kevään auringoista niin välittymään se tänne hallin puolelle ja saadaan kurssi oikeaan suuntaan.